Hei hei, hyvää Fisher Fridaytä kaikille. Tervetuloa seuraamaan Fisherin peliä. Ja tänään hän pelaa tässä pelissä Paul Keresiä vastaan. Paul Keres, aivan superhyvä pelaaja tuolta Neuvostoliitosta, tai no sanotaan nyt Virosta. Virolainen hän ennen kaikkea oli, ja hän pelasi. Oli maailman huipulla tuossa 1940-luvun puolivälissä. Mutta sitten siellä oli sota ja muuta, niin, mutta 59 vielä oli kova pelaaja ja tässä pelaa täällä kandidaattiturnauksessa niin Fisseria vastaan. Ja lähti E4 liikkeelle, mitäkään Fisser siihen pelaa, no melkein aina hän pelasi siirron C5 sisilialaista. Ja peli on tästä aika tuttuja näihin kuvioihin tätä vanhaa tai lähetti G5 nyt tällä kertaa, eli tässähän voi pelata lähetin E2 ja lähetti C4 muun muassa, miksei myös lähetin E3, mitä itse olen pelannut tässä lähetti G5 sijaan. Mutta F4 lähetti E7, daami F3, daami C7, pitkä linna, otsu BD7 ja tässä on sitten jotakin muuta ehdoteltu, että valkee voi tässä pelata. Tai, niin joo, tässä oli tämmöinen kuulema, joo, Fisher tässä oli sanoi tästä H6, sanoi, että tämä oli joskus tämä oli mielenkiintoinen muunnelma, mutta nykyään, niin, tai kuulema Fisherin aikaa sanottiin, että tämä on tämmöinen tasapeli tavallaan. Tasapelimuunnelma, että tämä näyttää niin tasapeliltä, niin lähti B5 tarkka siirto ja sitten me ollaankin tasapomaisissa peleissä. Eli tässä on nyt tuo lähetti siis tulla pois F-linjalta ja pitävältä torni H7 ja tietokone sanoo nykypäivänäkin, että tämä on aika tasaan. Tämä on aika mielenkiintoinen muunnelma, mutta kuulemma tasasta on kovasti tässä pelissä. Niin. Maailmalla on hyökkäystä, mutta mustalla on tupseri enemmän, niin tämmöisiä tiukkoja jatkoikin täällä on. Ja daami C7 tuli tässä linnatus ja ratsu BD7 ja lähetti E2. Yleensä tässä on pelattu lähetti D3 tai G4, mutta tässä oli Keresillä oli tämmöinen joku avaus, uutuus mielessä. Hän kohta sen pääsee pelaamaan. Lähetti E2, mutta tämä lähetti E2, tämä avausansa nyt ei ole ihan loistavan onnistunut sinänsä. Mutta sen idea on se, että nyt jos musta pelaa loogisesti, niin kuin on, pelata siirto B5, joka on ihan hyvä siirto siis, niin nyt valkeahan täällä on aina mahdollisuuksia vetästä E5. Jos se niin kuin heti pelaa, niin sitten lähetti tulee vakivasti B7 ja peli jatkuu ja naami ehkä väistää. Keresillä oli tämmöinen idea, että jos tulee, että hän löi tänne F6 ja sillä idealla, että nyt ei G:llä muuten ei kannata vissiin lyödä. Keres antoi, ei kun toi Fisher antoi tällaisen muunnelman. Daami H5 nyt uhkaa löydä tuonne E6. Tuo ratsu, koska täällä on kiinnitys ja linnatus olisi vaan liian hurjaa. Niin A3 ja tässä pitäisi olla valkeilla vähän parempi peli. Tässä pitää musta valkeen pelaamassa F5. F5 on tulossa ja näin. Mutta musta oli ratsulla niin kuin kannattaakin. Ja nyt on tämä siirto E5 mahdollista. Mutta tämä koko muunnelma ei ole ehkä ihan paras mahdollinen. Ja tätä ei kannattaisi ehkä pelata. Ehkä joku... No tämä on niin kuin loogista pelivientiä. Tämä on loogista sen jälkeen, kun saadaan idea tällaisesta, että kokeillaan tästä lähetti E2. Mikä lähetti E2 hyviä puolia verrattuna lähetti D3 on se, että se suojaa tämän kuningattaren. No mitäs hyvää puolta siinä on? Siinä on se, että voidaan lyödä sinne sitten, jos musta päättää lyödä tuonne F3, niin voidaan lyödä se lähetillä takaisin. Ja tässä olisi ehkä pitänyt kuitenkin sitten daamilla vaan väistää. Ja tässä oli vähän Fisher, eikä mitään siis sanoisinko, että yllättävää olisi, jos ei näissä olisi Fisherin muunnelmissa jotakin virheitä. Näin niin kuin tietokoneaikakauden aikana poikana, kun elellään.
Niin tässä niin Fischer sanoi, että toi ei ole hyvä toi daamilyö G7, koska se tulee vaan daamilyö E5. Ja se pitää kyllä ihan paikkansa, mutta valkeen voi pelata vähän paremmin tekemällä lähetti F3, niin tässä tulee aika jännää peliä, koska jos valkeen nyt linnoittaa, niin täällä on tämmöinen mielenkiintoinen ratsu D5-siirto. Tämä on aika kiinnostava. Ja sehän on haarukka, uhkaa daamia ja lähettiä. Sitten joku voisi ehkä kysyä, että miksei sitä lyödä pois, ja se on totta, mutta miksei sitä lyödä eellä. Niin syynä on tämä ratsu F5, joka uhkaa jopa shakkimattia daamin kanssa. Ja nyt tässä on vaan tämmöisiä, että jos syö tuonne E5, niin sitten se on aika tasasta. Et se siitä mielenkiintoisuudesta sinänsä. Täältä vissi tippuu ja näin. Ja musta voi kyllä myös tässä tämän jälkeen, kun daami on lyönyt E5, niin voi myös tehdä lähettisaki, jos haluaa, mutta tämäkään nyt niin kuin hirveästi lopputulosta tuu muuttaa. Tasaisin pelejä pitäisi varmaan päättää tasan tämmöisten. Eli tämä olisi varmaan pitänyt pelata tämä daami G3 tässä vielä. Mutta tuli Eily F6, joka on sitten virhe, mutta tämä oli se idea, miksi kerrestään halusi mennä, että uhrataan tuossa kuningatar. Ja kerrassa oli kyllä silleen, että se oli kyllä aika periaatte, ja sitten se oli aika semmoinen rohkea ja hyökkäysvoittoinen, ja ei tykännyt tasapeleistä. Se oli ehkä jopa sen ehkä suurimmista, ehkä, tai siis tälleen mä oon sen niin kuin nähnyt, koska 53 Zürichin turnauksessa, eli tässä turnauksessa, kun katselee näitä pelejä, niin siellä Fischer, niin eikö siis toi Fischer ei vielä pelannut täällä, mutta kerrassa oli aika lailla kärjessä, ja tulikohan se toiseksi vai kolmanneksi, niin siellä yritti vähän niin kuin väkisin voittaa. Kolmanneksi näitä tuleva. Smyslow voitti, Bronstein toinen, Keres kolmas. Joo. Niin ja täällä esimerkiksi tässä kisassa 53 vuonna, niin EUV on toiseksi viimeinen. Kun sitten taas vuonna 46 yhdessä mikä se on se Hollannissa se paikka, niin sitten tuli jopa EUV tuli jopa toiseksi tuon Botvinnikin jälkeen, mutta sellaista se on. Euvella ei sitten ollut vissiin aikaa panostaa niin paljon shakkiin. Mutta. Joo, no mennään tähän peliin. Eli vähän semmoinen liian semmoinen ylirohkeakin toi, ehkä toi asenne. Tässä olisi ehkä pitänyt kuitenkin mustan pelata tämä torni C8, vaikka sitä ei Fischer oikein maininnut. Ja tässä on valkea ehkä paras on tällainen shakki. Sitten lyödään toi sakilla, vaikka se nyt väliä, että onko se sakki vai ei, mutta kuitenkin. Niin tässä on ehkä mustalla pieni etu, että tämmöisen olisi ehkä musta kannattanut mennä. Se pieni etu. Mutta nyt musta söi tuon lähetillä F6, niin sitten me lyödään tuo torni pois. Ja nyt tässä on valkeilla aika hyvin peliä. Tässä jotenkin taaskin sanotaan, että kaikki on niin kuin pakotettua kuulemma, mutta ei tässä mitään pakotettua pelata D5-täkään. Tässä voisi tulla ihan hyvin daamilla tuonne C4. Ja sitä kautta niin pelata tällä lailla. Ja täältä pois tulla lyömään tänne A2 ja shakata ja B2 pois. Ja mustalla on varmaan tässä etua, joko vähän tai vähän enemmänkin etua. Niin nyt vaikka tornitusta ja jotain, niin valkeen kuninkaan keskellä lautaolo on aika miellyttävää. Mutta tämä D5 ei välttämättä ole niin hyvä siitä. Ja vaikka tuolta tippuisikin toi F4 sakilla, jonka senkin olisi voinut syödä, sitäkään ei tullut. Tässä on paljon tämmöisiä niin sanottuja sivumuunnelmia. Mutta tämä asema nyt sitten on aika lailla niin kuin tasaan. Ja tämä on jännä tilanne, koska tämä näyttäisi. Tämä voi olla, että tämä oli keresillä jossain analyyseissä, että se vaan katsoo, että no niin, mustan torni on niin pois pelistä, että taas pitäisi olla etu valkeilla, mutta ei tässä oikeastaan ole. Se on kuitenkin se ongelma, että mikä on semmoinen konkreettinen tapa, miten valkeita tästä voisi saada jotain suurta etua, niin sitä ei oikein löydy. Ja nyt tässä laitto Fischer itselleensä siirtoa H5, ihan huutomerkkisiirron, mutta ei mä nyt ehkä ihan niin sanoisi. Ehkä ihan huutomerkkiä ei ansaitse, niin tämä on aika tasan siis. G6kin, niin sen jälkeen niin tässä on sitten valkeilla tämmöinen tapa tavallaan pelata tasapeli sillä lailla, että tässä vaan loppuu nappulat kesken ja ei tässä kumminkaan voi oikein yrittää voittoa.
Et valkea suojaa noisia sotilaat ja musta ei pysty edistyä ja se on sitten tasapeli. Mutta ei siinä mitään. Voisi silti olla ihan hauska, mielenkiintoinen. Ja tämä alkoi mennä F-idän jälkeen pikkasen väärään suuntaan, koska torni pääsee kuitenkin kutosrivi pitkin jonnekin edes. Ja nyt se olisi pitänyt pyrkiä tasapeliin, niin kuin Fischerkin sanoi tässä, että jotain vaan ehkä A3 ja sitten vaan torni suojaa tuon ratsun. Ja ei kai tässä nyt musta olla mitään realistisia tapoja voittaa, mutta ei tässä valkeillakaan, ei valkeakaan pystyttäisi edistymään. Tässä vissiin kerrasin, niin kuin sanoit, että sillä on vähän semmoinen, meillä on vähän ylirohkeasti voittoa ja pelastaan F6. Ja siinä meni sotilas. Ideahan tässä on se, että torni ei pääse kovin nopeasti peliin ja tällä lailla me päästäisiin uhkailemaan asioita, jotka ovat sitten vaarallisia. Etenkin nuo tornit pääsee tuonne kasiriville vaarallisen näköisesti, mutta ongelma on se, että tämä just kestää mustalle tämä asema. Ja tuli shakki, joka on huonohko. Pitäisi pelata torni E2 ja pitää asemaa. Tuli shakki ja sen jälkeen niin kun tulee G7, ei se oikein muutakaan laillistaan olla, niin nyt pitäisi tulla tornilla takaisin D4 ja ollaan vielä aika yleensä mustalla etuun, mutta tämä menee koko ajan vähän väärään suuntaan. Nämä tornit yrittää kyllä mattia, mutta sitten ne, mitä ne tekee, niin ne jättää tämän valkeen kuninkaan tänne yksinään olemaan. Nyt tulee shakki ja kun tulee uusi shakki, niin nyt pitäisi sitten suojata toi tulla ratsulla tuohon väliin, koska muuten se voi vain yksinkertaisesti syödä ton ratsun, koska onneksi täällä on mustalla henkireikä, eli jos nyt ajattelee, että unkku jäisi tohon, niin ton jälkeen, niin onneksi täällä on tämmönen henkireikä täällä näin, niin pääsee täältä poiskin. Niin tässä mitään hätää on, tämähän on ihan mukava mustalle. Niin ratsu piti tulla väliin ja nyt edelleenkin tuota jotain uhataan vaarallisen näköistä, mutta tässä on ehkä tässä jäi näkemättä toi torni G6 hyvyys sitten valkeelta. Ja tuhkaa tulla tuonne G2 lyömään, niin tuli toi G3 ja nyt sitten tuli näitä shakkeja. Nämä ei ole vaan kovin vaarallisia. Tämä on ihan miellyttävä mustalle, että tornit vaihtu ja nyt tässä on mustalla vapaasotilas F-linjalla ja nyt kysymys kuuluu, että pääseekö se F-sotilas etenemään vai ei. Ja myös kysymys kuuluu, että kumpi sotilas täältä pitäisi syödä, H2 vai H4? No, tässä on kyllä ehkä yllättävää nyt on se, että musta meni pelaamaan, mutta mä siis ymmärtän sen siinä mielessä, että musta halusi ehkä pitää tämän ratsun kiinnitettynä täällä. Mutta jos ajattelee, että jos se olisi musta syönyt tuo H4, niin eihän tätä H2 voisi suojata, jolloin mustalla on kaksi rinnakkaista vapaasotilasta. Tietysti se voi pelata sotilaan H3 ja toivoo jotain jännää pikku koukkusakkiä, mutta kyllä se pidemmän päälle niin toi tulee varmaan tippumaan. Tässä on idean se, että sitä ei ehkä kannata syödä, koska tulee tornisakki ja sitten voidaan syödä tuolta toi pois. Niin meillä olisi sitten hauskaa valkeilla. Niin koska ei kannata tehdä mennä tähän näin muuten valkea voittaa. Mutta kyllä tuo H3 varmaan on ihan ok, mutta kyllä sitten pikkuhiljalleen niin se varmaan tippuisi sieltä. Mutta tässä Fischer sanoi, että tämä on huono siito, niin kuin se ehkä onkin. Lyödä toi sotilas, toi kakkosrivin sotilas. Ja nyt kun musta, kun valkea pelaa tornissa D4, niin se tekee tämmöisen bunkkerisysteemi ja sitä ei välttämättä bunkkeri pysty välttämättä rikkomaan. Eli nyt ei mustalla, jos se pääsi pelaamaan F4 ja toi sotilasvaihto ei oikeastaan auta muuta kuin valkeita, että ei tarvitse enää miettiä, että tuota pitäisi suojata tuota sotilasta, niin miten musta tässä aikoo nyt sitten edetä? Se on hyvä kysymys. No musta pelasi daamin tänne H1, nyt se on tulossa tänne. Jos se tänne pääsee, niin sitten se on kyllä aika selvä juttu, eli se pitää estää se. Ja nyt sitten tuli kuningas E5. Ja nyt tässä kysytään, että mitä se valkea oikein meinaa. Tässä on jotenkin muunnelmia, että jos tässä nyt pelaisi jonkun ratsu F4, niin tässä musta kannattaa sitten mennä vaihtamaan tonne F4 pois, ja tämän pitäisi vissiin riittää voittoa mustalle. Ja se saa nopeammin vapaasotilaan ja näin, niin musta pitäisi tämä voittaa. Eli musta etsii tilanteita, jossa saisi vaihdettua daamin tuohon torniin ja ratsuun. Mutta tässä
Fischer sanoi, että Sirola Ratsu C1 olisi saanut Valkeen aika hyvän semmoisen setupin aikaiseksi, jolla se tuo Ratsun tänne D3. Ja nyt vaikka tässä on kivan näköisiä siitoja mustalla, niin tästä on vaikea ehkä sitten mustan edistyä. Jos se pelaa vaikka Ratsu F4 ja sieltä taas sitten tuo sen sitten tarvittaisi tuohon takaisin, niin miten tässä edistyy? Vaikka etua olisi, niin voi olla vaikea edistyä tässä. Tässä ei nämä sotilaat liiku mihinkään, ja vaikka nappulallisesti, niin tässä on yhden sotilaan etu. Tietokone tässä näyttää semmoista 1,5 sotilasta mustalle, mutta se ei välttämättä tarkoita yhtään mitään tällaisessa asemassa. Eli tällainen olisi ehkä ollut aika sitkeä hyvä puolustustapa, mutta Valkea lähti ratkaisemaan ongelmia. Se on vähän keräsi, että se turha suoraviivainen ja se tykkää mieluummin ja vastauhkauksia, kun puolustaa sitkeästi. Tämmöinen luulo mulla on. Varmaan ihan väärä. Saa korjata. Ja varmaan pitäisikin. No, daami tuli F1, tuli uhkaa ratsuun ja ratsu nyt lähti tänne C1. Mutta nyt kun tuli daamishakki, niin nyt on aika yllättävää on se, että mihin sen pitäisi mennä tuon kuninkaan. Todella yllättävää. Koska Fischer oli sitä mieltä, että jos kunkku olisi tullut tähän D1, siis korostan D1, niin tässä ei välttämättä musta olisi päässyt tätä mitenkään voittamaan tätä peliä, koska nyt jos tulee lyönti, shakataan, vaan lyödään takas, ja tässä on aika lähellä tämmöinen bunkkeri taas uudelleen. Tässä ei oikein pääse musta etene, ja Fischer väittää, että tämä on tasa-asema. Tässä ei pysty tätä fortressia, eli tätä tämmöistä linnoitusta ei pysty musta rikkomaan. Aika uskomaton kunkku D1 oikeasti. Kun tässä on, tämä on huono, tämä B1 on huono. Kun sitten me lyödään ja pelataan daami tänne F1 ja sen jälkeen tullaan vaan yksinkertaisesti sotilaalla F4, F3 ja koskaan valkoinen ei voi pelata tässä ratsu D3, kun tulee daamishakki. Ja sitten taas toisaalta, jos tulee torni D4, niin sitten me voidaan tulla sillä sotilaalla. Ja mitäs tää nyt menee? Daamishakki. Ja sit me vaan mennään tälle eteenpäin. Tää alkaa olla musta voitto niin kuin onkin. Niin. Eli ei voi mennä kuninkaalla B1, mutta pitää mennä D1. Ja sillä olisi ehkä saanut tasapeliä tässä vielä tarjottua. Tai hankittua. Mutta tää on niin ymmärrettävä, että se menee tänne B3, koska se näyttää niin luonnolliselta. Se on huono, tuli shakilla toi soltun lyönti, nyt sitä ei voi oikein tornilla kulman lyödä, koska tulee daami D2 ja nyt tää ratsu on ongelmissa. Ratsu on ongelmissa, ei voi oikein liikkua, eikä tässä nyt voi ajatella, että mä pelaan tornia A1 ja sitä se on yhtä kuin luovuttaa saman tien. Niin, tää ei vaan toimi, tulee shakkiin ja sitten sen jälkeen menee vaan F-sotilas eteenpäin ja Valkea on saanut tälleen. Pistettiin ne avainnappulat tuonne pussiin ihan turhan innokkaasti. Ja kunkulaista ei voi syödä, koska sitten tuleeko toi... Niin sitten voidaan lyödä vaikka tuo B2 pois. Vai daamishakki on vielä parempi? Joo. Kannattaa... Niin, ei sitä voi sitä syödä sitä B2, mutta ei välishakki mitään tehdä ja sitten me syödään. Joo, mä olin syöttää jo daamikin tuossa. Se on pientä. Eli älkää pelko näin. Ei näin. Joo, mutta shakin jälkeen niin sitten se syödään ja musta voittaa, tämän täältä tippuu kaikkia. Eli Valkea meni A3 ja nyt tämä paketti alkaa olla sen verran hyvä, että pitäisi olla hyviä mahdollisuuksia mustalla voittaa. Vieläkään tämä ei ole mikään ihan pomminvarma juttu. Tuossa uhkas musta äsken muuten shakkimattiin. No, daami tuli C1 ja nyt se pitäisi lyödä tornilla niin kuin tulikin. Ja nyt on 40 siirto, Valkea teki 40 siirron. Ja musta teki nyt yhden siirron vielä daamilla tässä. Eli tämän ideana on se, että saadaan pois toi ratsu D3 mahdollisuus tuosta. Ja nyt kuulemma Fischer oli sitä mieltä, että torni D4 olisi vielä antanut tasapeliin, mutta ei se kyllä mun mielestä anna. Sori vaan Fischer. Tää tulee liian hyvin tää sotilas ja pikkuhiljalle musta tämän voittaa, eikä nyt ehkä niin pikkuhiljallekaan. Niin, Valkeen loppukot siirrot ja musta pitäisi voittaa tää. Mutta kone tykkäs tästä, shakilla lyödään.
tullaan ratsulla tuohon EQT ja sakkailee ja sitten mitäs sitten, niin sitten on kunkku B4 tai jotain, niin jos me saadaan tuo F4 otettua pois, no emme ehkä saada. Mutta idean tässä on se, että nyt tämän jälkeen huotaan tuota ratsu F5-shakki, joka voi olla vähän ärsyttävä ja sitä pitää estellä. Ja päästään tornilla F6, ja jos me päästään tornilla F6, niin me saadaan aika hyvin estettyä tuon sotilaan eteneminen. Ja kyllä tämä nyt silti pitäisi olla nyt voitto, koska täällä on tämä B2 seikkuus ja tällaisia. Tiukkaa. Tuli ratsulle A6, joka oli sitten kuulemma Fischerin mielestä häviön johtava siirto. Ja Fischerillä oli tämmöinen idea, että jos tulee F3, niin se tulee uhraa sen ratsunsa siihen sotilaaseen. Ja sen jälkeen sillä olisi kuulemma tässä olisi tämmöinen niin sanottu fortressi, eli tätä ei pysty sitten rikkomaan millään muusta. Voi se pitää paikkansakin. Tätä ei pysty rikkomaan, mutta kyllä kone näyttää hurjia lukemia, mutta kyllä mä nyt luotan, että tämä voi olla aika lähellä tasapeliä. Joku voi kertoa mulle, miten se oikea laita on. Mutta kun tuli F5, että tätä ei nyt vissi toi keres oikein ajatellut. Tässä on idean tämmöinen kiinnitys. Ja nyt idea on se, että se ratsu ei pääse sitten tuhraa itseasiassa sinne sotilaaseen ainakaan kovin helposti. Ja nyt tippuu vielä yksi sotilas tuolta ja tämän avulla, niin sit musta on nyt sit menossa kohti voittoa. Ja siinä joutuu uhraamaan, mutta tässä on nyt ongelmana, että tämä ei vain riitä. Ja vähän tässä puolikerässä auttoi vähän sen tässä. Näin, kun on vähän vaikea tilanne. Tilanne on hyvin vaikea, niin autetaanpa sitä Fischeria pikkasen tässä. Että löytäisi matin edes. Ja nyt tällä kertaa Fischer löysi parhaan siirron matin. Tiukka peli kaiken kaikkiaan. Ja mielenkiintoisia tavalla, että onko täällä, oliko täällä tämmöisiä fortresseja vai ei. Esimerkiksi, että onko tää tasapeli vai ei. Ja se voi olla. Ja vielä tämän A4-kin jälkeen, niin tämän jälkeen, että onko tässä vieläkin tämmöinen muuriajatus, että pystyykö tässä edistyä musta ollenkaan voittoa lupaavasti. Voi olla, että ei pysty. Nämä on siinä ja ei ole. Tämä on tärkeää tietysti tornille, että se pääsee johonkin, jos osuettu jollain sotilaalla usein ja sitten se sotilaskaan ei saa suisi. Tässä ne huomataan, miten nämä kaikki harmonisesti suojaa toinen toisiaan, niin tämä on tämmöinen mahdollinen tämmöinen fortressitilanne tässä. Mutta hyvin se kerästi pelaili ja ei se Fischerkaan huonosti pelannut kuin voitti ja tiukkaa peli. Jees, kiitos tästä Fischer Friday Annista, mitä olitte täällä katsomassa ja ensi perjantaina jatkuu Fischerin pelit sitten. Peli numero 15. Sehän taisi olla, oliko se Myslovia vastaan muistaakseni. Joo, katsotaan miten siinä käy. Miten sitten silloin sisilialainen toimii. Kiitos tästä ja hyvää viikon lopun alkua kaikille. Moi moi!